Eli mä ajattelin tähän videon siitä, miten mä olen valmistautunut mun raskauksiin, joita mulla on siis takana 3 kappaletta. Ja varsinkin ensimmäisessä raskaudessa tärkein juttu oli stressin vähentäminen. Ja siitä syystä mun piti itse asiassa vaihtaa työpaikkaa, koska mä olin todella stressaavassa työpaikassa. Ja mä vaihdoin työpaikkaa ja seuraava työpaikka ei ollut niin stressaava. Ja mä tulin raskaaksi seuraavalla kierrolla periaatteessa tästä työpaikan vaihdosta. Eli stressi on yllättävän isossa roolissa hedelmällisyydessä. Mun mielestä puhutaan aika paljon ylipainon vaikutuksesta hedelmällisyyteen, mutta voisi puhua myös kuinka alipaino, liian vähän kaloreita, rankka treeni, kuinka kaikki tämmöiset jutut vaikuttaa hedelmällisyyteen, mikä on siis heikentäen. Ja tähän asiaan liittyy myös kofeiinin vähentäminen. Eli miten mä yleensä vähennän kofeiinia on niin, että mä sekoitan kofeiinitonta ja kofeiinillista kahvia ja vähän niin kuin sillai hiljalleen vähennän kofeiinin määrää. Ja tämä myös valmistaa hyvin siihen, kun raskauden aikana ei saa juoda tiettyä määrää yli kofeiinia. Ja sitten on tietenkin ihmisiä, jotka haluaa jättää kofeiinin kokonaan pois, mikä on ehkä se turvallisin tapa tehdä asia. Ja ehkä tärkein juttu, mitä mä teen ennen raskaaksi tuloa, on, että mä alan ottamaan folaattia. Eli juuri folaattia enkä foolihappoa. Yleensä apteekeista löytää foolihappoa, eikä tätä folaattimuotoa, mikä on itse asiassa keholle kaikista käyttökelpoisin muoto. Ja tässä tapauksessa pitää lukea ainesosalista. Ja ainesosalistalla tää on yleensä nimellä metylifolaatti tai 5-MTH. Mä voin vaikka kirjoittaa ne muodot. Eli semmonen kannattaa pitää silmällä ja jos epäilyttää, niin kannattaa puhua apteekin henkilökunnalle, että heidän pitäisi tietää näistä asioista. Ja vitamiineista puheen ollen mä alan myös käyttämään tämmöistä äideille suositeltua monivitamiinia. Monesti näissä myös lukee, no tässä lukee raskauden ja imetyksen aikana, mutta monesti näissä lukee, että raskautta suunnittelevalle tai raskaana olevalle. Monissa monivitamiineissa saattaa olla sellaisia ainesosia, joista ei ole tarpeeksi tutkimustietoa, onko ne turvallisia raskauden aikana. Ja varsinkin jos ei tiedä, onko tullut vasta raskaaksi, niin mun mielestä nämä äideille suositellut on turvallisin vaihtoehto käyttää. Ja muita vitamiineja ja ravintolisia, mitä mä otan, on D-vitamiini. Tästä on itse paljon tutkimustietoa, kuinka hyödyllistä se on, ei vaan äideille, vaan myös sikiöille. Eli D-vitamiinihan on semmoinen, mikä kertyy kehoon. Ja tässä on vahva D-vitamiini, jossa on 50 mikrogrammaa. Eli jos tämä vaikka ottaa joka toinen päivä, niin se päivittäinen annos on 25 mikrogrammaa. Ja jos sen lisäksi ottaa päivittäin tämmöisen monivitamiinin, jossa on 10, niin sitten päivittäinen annos olisi 35. Ihanteellisestihan kannattaisi mitata arvot, varsinkin tämä D-vitamiini, jota on mahdollista saada yliannostus, jos ottaa sen purkista. Meille, jotka asuu pimeässä, niin tämä D-vitamiini on tosi tärkeä saada lisänä mun mielestä. Tämän lisäksi mä otan kalanmaksaöljyä, eli EPA ja DHA rasvahappoja. Ja näissä on paljon tutkimustietoa, kuinka ne vaikuttaa aivojen kehitykseen. Ne vaikuttaa tietenkin sekä omaan että sikiön kehitykseen. Pitäisi lisätä tuohon folaattiin, että folaatin tehtävähän on ensisijaisesti ehkäistä tätä spina bifidaa, ja siksi sitä aletaan ottamaan 3 kuukautta ennen raskaaksi tulon mahdollisuutta ihanteellisessa tilanteessa. Ja folaatilla on myös paljon muita tehtäviä kehossa. Ja se pitää myös lisätä folaattiin, että kannattaa vähän pitää silmällä, ettei tule folaatin yliannostusta, mikä on siis noin 1 milligramma, mitä ei saisi ylittää. Ja suositeltu määrä oli tämä 400, mikä pitäisi ainakin saada, jos suunnittelee raskautta tai siinä raskauden alussa. Jos puhutaan yliannostuksesta, niin jos ottaa joka päivä 400 mikrogrammaa folaattia ja sen lisäksi vielä tämmöisen, jossa on 400 mikrogrammaa foolihappoa,
niin se määrä jää kuitenkin alle sen 1 milligramman, mikä on se yliannostuksen raja. Ja luultavasti siitä foolihaposta ei kaikki imeydy. Ja 4. asia, miten mä valmistaudun raskauteen, on, että mä seuraan mun kiertoa ja mahdollisesti ostan ovulaatio- ja raskaustestejä. Mähän auttaa siinä, että tietää milloin ne hedelmällisimmät päivät on, jotka on muutama päivä ennen ovulaatiota ja noin päivä ovulaation jälkeen. Ja ovulaatiotestihän näyttää sen LH-piikin, joka tapahtuu just ennen kuin ovulaatio tapahtuu. Mä en henkilökohtaisesti ole saanut näitä ovulaatiotestejä ikinä näyttämään niin sanotusti positiivista tulosta, mikä tarkoittaa sitä, että se testiviiva on vahvempi kuin kontrolliviiva. Mutta jos tätä testaa paljon, niin sen kyllä huomaa, jos se on huomattavasti vahvempi kuin muina aikoina se testiviiva. Ja näin mä olen pystynyt myös näkemään just milloin mulla se ovulaatio on. Ja raskaustesteistä mä olen suosinut semmosia raskaustestejä, jotka on suunnattu aikaiseen testaamiseen. Eli niissä on paljon matalampi se HCG-määrä, mitä tarvitaan siihen, että saa positiivisen tuloksen. Ja aikaisin, mitä mä olen saanut positiivisen tuloksen raskaustesteistä, on 10 päivää ovulaation jälkeen. Mä olen kuullut, että jotkut on saattanut saada päivän pari aikaisemminkin, mutta se on käsittääkseni aika harvinaista. Itse asiassa raskaustesteistä mä en ole huomannut kauheasti laatueroa. Jos yksi raskaustesti on näyttänyt positiivisen tuloksen, niin toinen on näyttänyt myös. Mutta mä olen suosinut semmoisia testejä, missä se viiva näkyy punaisella enkä sinisellä. Koska sinisissä mä olen huomannut, että saattaa tulla todella haalea viiva, vaikka ei olisikaan raskaana. Ja mä olen vähän lukenut, että muilla on samantyylisiä kokemuksia. Ja siksi, koska raskaustesteissä ei ole kauheasti laatueroa, niin mä suosittelisin katsomaan netistä halpoja vaihtoehtoja, varsinkin jos tietää, että haluaa testata useamman kertaa. No niin, mulle tuli pikku kaveri tänne. Ja ovulaatiotesteissä taas mä olen kuullut, että niissä voi olla eroja. Ja ehkä sen takia mä en ole saanut ikinä positiivista tulosta. Ehkä mulla ei ole ollut tarpeeksi laadukkaita ovulaatiotestejä. Mutta toisaalta ne voi käydä aika kalliiksi, koska ovulaatiota pitää testata aika paljon. Varsinkin jos ei ole säännöllinen kierto ja ei välttämättä tiedä milloin se ovulaatio noin on tapahtumassa. Mä olen myös kuullut, että ovulaatiotesteissä on aika lyhyt ikkuna, milloin se näyttää sitä positiivista tulosta. Eli se pitää saada napattua just silloin. Ja tämän takia monet mittaa ovulaatiota monta päivää, 2 kertaa päivässä, aamuisin, iltaisin, että ne saa näkyville sen LH-piikin, joka siis tapahtui just ennen ovulaatiota. Ja mä en maininnut alkoholia ja tupakkaa ollenkaan, koska mä en itse käytä niitä, eli se ei välttämättä ole osa mun raskauteen valmistautumista, mutta joillekin se saattaa olla osa, että lopettaa tai vähentää käyttöä.